Jumalan armoa ja rauhaa, ystävät, niin täällä salissa kuin siellä ystävät, jotka sitten myöhemmin katsotte YouTubesta ja kuuntelette tätä puhetta. Ja sanopas vierustoverillisi, että Jeesuksen nimessä on voima. Ja sinä ystävä, joka myöhemmin katsot YouTubesta, niin sinullekin haluan sanoa, että Jeesuksen nimessä on voima. Meistä jokainen on takuu varmasti joskus pelännyt jotakin. En uskoisi, jos joku teistä väittäisi omalla kohdallaan olevan toisin. Jos olisimme avoimen rehellisiä, niin joku voisi meistä nimetä esimerkiksi ihmispelon, sitoutumisen pelon, epäonnistumisen pelon, selviytymisen pelon, hyljätyksi jäämisen pelon, tulevaisuuden pelon tai kuoleman pelon vierailleen joskus takkinsa sisällä. K.R. Karekselle taisi kerran nousta pelko siitä, että väki lähtee kesken Jumalan palveluksen. Vaikka kerrotaankin, ettei K.R. Kareksen saarnatessa kukaan saanut nukutuksi, joskus sentään kuulijakunta käyttäytyi rauhattomasti. Kerran Kareksen ollessa suorittamassa loppupalvelusta alttarilla alkoi kirkkoväki liikehtiä ja hankkiutua kotimatkalle. Silloin käännähti Kares ja huusi: "Ei Herran siunausta vielä ole luettu. Älkää te nyt sentään sillä tavalla alkako minua tänään pelottelemaan, että lähtisitte kesken puheen kevättä ulos ihailemaan. Ja jättäisitte minut tänne puhujapöntössä yksin mekkaloimaan." Joskus pieni pelko on ihan terveellistäkin. Jos esimerkiksi minut pakotettaisiin syömään 3-pussillista rotanmyrkkyä, niin voisi siinä pieni pelko nousta pintaan, vaikka meille on annettukin lupaus siitä, että jos joudumme Jumalan palvelijoina juomaan jotakin kuolettavaa, ei se meitä vahingoita. Tai jos esim. Minut pakotettaisiin hyppäämään Tampereen Näsinneulan katolta alas, niin varmasti pelottaisi. Mutta usein pelko on ase, jota sielujemme vihollinen pyrkii menestyksekkäästi käyttämään, ja me suostumme liian usein sen uhreiksi. Annetaan psalmin 23 jakeen 4 hoitavien ja rohkaisevien sanojen oikein liimautua sisimpäämme, niin että voisimme olla valmiimpia kohtaamaan pelottomammin elämän moninaiset haasteet. Nyt siis psalmi 23 jae 4. Vaikka minä vaeltaisin kuoleman varjon laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinun väkevä kätesi ja paimen sauvasi lohduttavat minua. Tässä on kyse siis ennen kaikkea Herraan luottamisesta, vaikka olosuhteet näyttäisivät miltä. Luotammeko me siihen, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat? Tätä luottamusta testataan elämän koulussa. Tämän koulun oppitunneilta meistä kukaan ei voi välttyä. Me emme voi ilmoittaa, että meitä ei nyt vaan huvita osallistua näille tunneille. Meidän kaikkien elämään voi siis tulla asioita ja tilanteita, jotka voivat tuntua meistä pelottavilta ja haastavilta. Ja kun ne vaikeudet tulevat, niin meistä kukaan ei voi sanoa, että ei tunnu missään. Kyllä se vähän välillä tuntuu, niin kuin tiedämme. Minä ainakaan en voi sanoa, että olisin aina itse onnistunut säilyttämään tyyneyden ja mielenrauhan, kun minua on haastettu. En tiedä sinusta, onko sinulla parempi tilanne. Eräänä päivänä joitain siis vuosia sitten
löysin rintakehäni keskeltä kovan patin. Yritin ajatella, että ei se mitään vakavaa voi olla ja en minä nyt tämän takia mihinkään lääkäriinkään lähde. Mieltä jäi kuitenkin kaihertamaan ja vähän pelottamaankin, että mitäs jos se sittenkin on vaikka syöpä. Vaikka yritin siirtää sen pois mielestäni, aina silloin tällöin tämä pelko nosti päätään. Tätä jatkui 2 vuotta ja sitten päätin, että nyt kyllä riittää. Tästä asiasta täytyy ottaa selvää ja soitin lääkärille vastaanottoajan. Lääkärin tutkittua minut hän totesi, että kyseessä on miekkalisäke. Anatominen juttu, ei mitään vakavaa ja vaarallista. Voitte olla varmoja, että olin helpottunut ja kiitin Herraa näistä hyvistä uutisista. Jälkeenpäin ajatellen olisi kyllä ollut viisautta mennä välittömästi sen patin löydettyä sinne lääkärin pakeille ja eikä sinnitellä 2 vuotta semmoisessa epätietoisuudessa. Toisaalta näen rikkautena sen, että kävin omanlaisen pelkokurssin läpi. Ja näin voin paremmin ymmärtää niitä, jotka joutuvat kohtaamaan terveydentilaansa liittyviä pelkojaan. Ei anneta kuitenkaan pelkojemme hallita ja määrittää tulevaisuuttamme. Muistan vielä hyvin elävästi oman selviytymisen pelkoni monien puheiden ja tehtävien kanssa palvellessani ensimmäisessä kokoaikaisessa hengellisessä tehtävässäni nuorisopastorina Kuopion Eelimin seurakunnassa. Työni alkaessa oli kakkospastorin tehtävä vielä täyttämättä ja se poiki luonnollisesti vielä lisähaasteita ja tehtäviä nuorisotyön moninaisten tehtävien kylkeen. Ensimmäiset 2 vuotta menimme seurakunnassa siis tuolloin vajaamiehityksellä. Tilanteeseen toi lisämausteensa isänä olemisen opettelu, siinäkin epäonnistumiset ja huonosti nukutut yöt. Herra oli kuitenkin puoleltaan uskollinen ja auttoi kaikessa. Pelkoni oli siis aivan turhaa. Kuinkahan paljon energiaa meni siihen, että tuskailin etukäteen, miten kaikki tulevat järjestymään. Usein pelko pääsee hiipimään sisimpäämme, kun annamme epäuskolle vain yhtään elintilaa. Silloin meiltä unohtuu Raamatusta löytyvät sanat, jossa sanotaan, sillä Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Alamme epäilemään, että Jumala ei meitä auta, ei meidän asioissamme, eikä meidän tilanteissamme. Ehkä jotain toista Jumala auttaa. Mutta sitten meiltä unohtuu, että niin, Jumalahan on myös meitä varten. Ja vihollisemme naureskelee meille, kun jälleen kerran on onnistunut sumuttamaan meitä. Koen sanoa jollekin ystävälle, että haluatko edelleen olla pelkojesi vanki? Herramme kysyy sinulta, tahdotko päästä vapaaksi? Hän voi vapauttaa sinut pelkojesi kuristavasta ja lamaannuttavasta otteesta vapauteen. Huuda avuksesi Herraa. Huuda avuksesi Herraa, joka voi sinua auttaa. Usein varsinkin silloin, kun joku ystävä on harkitsemassa elämänsä antamista Jeesukselle, vyöryy pelot päälle. Esim. Pelko siitä, mitä naapurit, ystävät ja sukulaiset sanoisivat sinun uskoon tulostasi. Pelko, että elämästäsi muka katoaisi vapaus ja ilo. Pelko, että uskoon tulosta seuraisi mielenterveydellisiä ongelmia tai joku muu pelko. On totta, että naapurit, ystävät ja sukulaiset saattavat ensin suhtautua asiaan negatiivisesti, kun eivät vielä ymmärrä, tai jos nyt oikein suomennetaan ja suomeksi sanotaan, useimmat kadehtivat sinua, kun teit ratkaisun, johon heillä itsellään ei ole vielä ollut rohkeutta. Omat vanhempanikin muuttivat aikanaan käsityksiään uskoon tulemisesta, kun olivat aikansa minua seuranneet ja nähneet elämässäni suuren positiivisen muutoksen. Ei uskoon tuleminen vie vapautta ja iloa elämästämme, vaan se tuo sitä.
jos sinä et vielä ole päässyt tästä vapaudesta ja ilosta osalliseksi, niin ota välittömästi yhteyttä vapauden ja ilon antajaan Herraamme Jeesukseen. Älä siirrä enää hetkeksikään elämäsi luovuttamista ilman reunaehtoja Herramme käsiin. Pyydä syntejäsi rukoillen Herraltamme Jeesukselta anteeksi ja sitä, että hän saisi alkaa hallitsemaan ja korjaamaan monella tavalla särkynyttä elämääsi. Luetaan roomalaiskirjeestä luvusta 10, jakeesta 9, jakeeseen 11. Paavalin kirje roomalaiselle luku 10, jakeesta 9, jakeeseen 11. Jos sinä siis tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Sanoohan Raamattu, ei yksikään, joka häneen uskoo, joudu häpeään. Ennen uskoon tuloani ajattelen, että joutuisin luopumaan niin monesta asiasta, jos tälle tielle lähtisin. En joutunut. On kyllä totta, että moni asia jäi, mutta luopumisestahan siinä ei ollut kyse, kun ei enää kiinnostanut. Ei siinä ollut mitään luopumisesta kyse. Ne oli asioita, että mä en edes ollut niihin halunnut enää osallistua. Todellinen ilo ja vapaus löytyykin siitä, että meillä on suhteemme Herramme Jeesuksen kanssa kunnossa. Luetaan Johanneksen evankeliumista luvusta 8, jakeesta 31 jakeeseen 36. Sitten Jeesus sanoi niille juutalaisille, jotka uskoivat häneen, jos te pysytte minun sanassani, te todella olette minun opetuslapsiani ja tulette tuntemaan totuuden ja totuus tekee teistä vapaita. He vastasivat hänelle, me olemme Abrahamin siementä, emmekä ole koskaan olleet kenenkään orjia. Kuinka sinä sitten voit sanoa, teistä tulee vapaita? Jeesus vastasi heille, totisesti minä sanon teille, jokainen, joka tekee syntiä, on synnin orja. Orja ei pysy talossa iäti, mutta poika pysyy. Jos siis poika vapauttaa teidät, te olette todella vapaita. Usein meidän niin sanottu vapaus johtaa meitä yhä uudestaan ja uudestaan vain ongelmiin ja osallisiksi monista tuskista ja ahdistuksista. Kukaan ei taatusti ole saanut mielenterveydellisiä ongelmia sen tähden, että elämää ja sisintä suojeleva, varjeleva, eheyttävä ja rakentava suhde Luojan kanssa on avattu. Sairastumiseen ovat vaikuttaneet kyllä monet muut tekijät, mutta tämä suhde ei ole se syy. Tämä suhde hoitaa meitä, varustaa meitä, auttaa meitä. Valitettavasti usein vasta kriisien keskellä ihminen tarttuu evankeliumin ilosanomaan ja on valmis luovuttamaan elämänsä hallinnan Jeesuksen johdettavaksi. Niin pitkälle kuin vain voimme selviytyä ilman Jumalaa, niin täytyy sinnitellä. On liian monen motto. Eli moni ihminen yrittää vaan sinnitellä hammasta purre. Ei Jeesusta, ei Jumalaa tähän elämään. Niin. Ylpeytemme ja itsekkyytemme mutkistaa usein meidän ihan jokaisen elämää. Varmaan on tuttua meille kaikille. Meidän tulisikin pelätä sisimpämme turmeltunutta minää, eikä Jumalan tahdon toteutumista. Koen sanoa jollekin ystävälle, että herään näkemään, millainen hirmu hallitsija se turmeltunut minäsi sisimmässäsi oikein on. Haluatko oikeasti minäsi hallitsevan elämääsi ja valintojasi? Jeesuksella olisi paljon parempaa tarjottavaa meille. Kaikki, mitä Jumala on suunnitellut sinua ja minua varten, on hyvää, eikä ainoastaan hyvää, vaan parasta meille.
Luetaan ensimmäistä Johanneksen kirjeestä luvusta 4 jae 18. Pelkoa ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus karkoittaa pelon, sillä pelossa on rangaistusta. Joka pelkää, ei ole päässyt täydelliseksi rakkaudessa. Kun ajatusmaailma täyttää halu täyttää se Jumalan suunnitelma ja tahto, niin monet pelot saavat samalla kyytiä. Se on totta. Et silloin kun me oikein halutaan elää Kristukselle, tehdä hänen tahtonsa mukaan, niin moni pelko saa samalla kyytiä. Onneksi Jumalalle ei mikään ole mahdotonta, kun turvaamme siis kaikessa häneen. Hän kykenee laittamaan sen meidän itse kunkin turmeltuneen minämmekin ojennukseen. Joskus tässä auttaa vähän meidän kanssa matkustajatkin. Kiuruvedellä vaikutti joskus menneinä vuosina hurskas heränneisiin lukeutuva kirkonlämmittäjä Aatu Kumpulainen. Hän oli jäljittelemätön persoonallisuus, jonka savolainen huumori ja sydämen viisaus tunnettiin kylällä ja seuratuvissa. Kuunneltuaan Kuopion piispan saarnan Aatu lausui puhujalle salaperäisen viisaasti, enpä kehukkaan, taitais piispa tulla kohokuoriseksi. Aatun suurin pelko taisi tuossa kohtaa olla, että piispa voisi ylpistyä. No ei anneta kuitenkaan meidän pelkojen voittaa meitä. Meillä on oikeus pyytää apua ja voimaa meidän Herraltamme. Käytetään sitä, ystävät. Älkää jääkö pelkojenne kanssa yksin taistelemaan. Meillä on lupa käyttää Jeesus-nimeä, pyytää apua. Käytetään sitä. Luetaan ensimmäistä Pietarin kirjeestä luvusta 3 jakeesta 6. Niin kuin Saarakin oli kuulijainen Abrahamille ja kutsui häntä herraksi. Teistä on tullut hänen lapsiaan, kun teette hyvää, ettekä anna minkään pelottaa itseänne. Ja kun huomioidaan, että tämä Pietarin kirja on kirjoitettu aikana, jolloin ei ollut oikein muotia olla uskossa. Kristittyjä vainottiin ja tapettiin uskonsa tähden hyvin laajasti. Samansuuntainen pelosta vapauttava Raamatun kohta löytyy myös Paavalin ensimmäisestä kirjasta Timoteukselle luvusta 3 jakeesta 13. Ne, jotka palvelevat hyvin, saavat arvostetun aseman ja suuren rohkeuden uskossaan Kristukseen, Jeesukseen, ja Kirkkoraamattu, se 3.8 on kirjattu tämä kohta, saavat suuren pelottomuuden uskossa Kristuksessa, Jeesuksessa. Mutta jos meillä on pää täynnä suunnitelmia, miten voisimme kiertää tuon Jumalan tahdon, niin ei ole ihme, että vähän pelottaa ja tulevaisuuskin pelottaa ja tuntuu tukkoselta. Pikkuhiljaa voi kylmyys edetä sisimmässä ja tukahduttaa lopulta viimeisetkin elämän merkit. Minulla on hyvä, rakastava ja armollinen taivaan Isä, jota palvon ja ihailen. Mutta tiedostan kuitenkin jotakin myös omasta asemastani. Hän on Jumala ja minä olen hänen palvelijansa, jota minun tulisi kunnioittaa. Mutta en minäkään osannut ja ymmärtänyt kunnioittaa häntä ennen kuin tulin uskoon ja sain uuden elämän Kristuksessa. Tämän maailman keskellä asiat ovat kirjaimellisesti päälaellaan. Sitä, mitä pitäisi kunnioittaa, tämä maailma häpeää. Ja sitä, mitä pitäisi hävetä, se kunnioittaa. Ei myydä itseämme tällä alttarilla, tämän maailman ehdoilla ja ajatuksilla. Uskon tulon jälkeen olen pyytänyt, että Herramme vaikuttaisi minussa tekemistä ja tahtomista. Suosittelen. Käytä tätä. Pyydä oikein Herra. No Herra, vaikuta minussa tekemistä ja tahtomista. Itse emme kykene itseämme muuttamaan, mutta onneksi Herramme voi.
Halleluja. Se on hyvä uutinen. Herramme ja hänen ihmeellinen armonsa voi yllättää meidät, kun annamme hänelle vapaat kädet toimia meidän elämämme suhteen niin kuin hän tahtoo. Kokeile. Raamatussa puhutaan paljon Herran pelkäämisestä. Ja katsotaan 3 tästä esimerkkiä. Ensin sananlaskujen kirjasta luku 3 ja 7. Sananlaskujen kirja luku 3 ja 7. Älä ole viisas omissa silmissäsi, pelkää Herraa ja karta pahaa. Sitten sananlaskujen kirja luku 14 jae 2. Joka vaeltaa suoraan, se pelkää Herraa, mutta joka mutkittelee tiellään, halveksii häntä. Ja psalmista 111 jae 10. Psalmi 111 jae 10. Herran pelko on viisauden alku, hyvä ymmärrys kaikille, jotka sitä noudattavat. Hänen ylistyksensä pysyy ikuisesti. On viisautta terveellä oikealla tavalla pelätä Herraa. Vaikka hän on armollinen ja uskomattoman pitkämielinen, niin meillä ei ole varaa pelleillä Herramme kanssa ja pitää häntä pilkkanamme. Annetaan terveen Jumalan pelon kanavoutua Herramme kunnioittamisessa, hänen valtasuuruutensa tunnustamisessa sanoin ja teoin. Ilmestyskirjassa luku 19 jae 5. Ilmestyskirja luku 19 jae 5. Valtaistuimelta lähti ääni, joka sanoi: ylistäkää meidän Jumalaamme, kaikki hänen palvelijansa, te jotka pelkäätte häntä, sekä pienet että suuret. Tämä on sitä, mitä me tehdään iankaikkisuudessa. Me ylistämme Herraa. On hyvä harjoitella jo täällä. Kiitetään ja palvotaan Herraamme, jos me tiedostamme olevamme pelkojemme vankeja, niin rukoillaan, että väärät pelkomme voisi vaihtua Jumalan kunnioittamiseen. Psalmissa 50 jae 15. Tuttu ihana Raamatun kohta. Lasten leireillä tätä aina pidetty esillä. Hätänumero Jumalan puoleen. Huuda minua avuksi ahdistuksen päivänä, minä vapautan sinut ja sinä olet kunnioittava minua. Uskon vakaasti, että Herramme Jeesus tahtoo vapauttaa meidät kaikista vääristä peloistamme. Psalmissa 34 jae 5 on meille kirjoitettu rohkaisevat sanat. Psalmi 34 jae 5. Minä etsin Herraa ja hän vastasi minulle, hän vapautti minut kaikista peloistani. Halleluja. Ihmeellinen Jeesus. Kiinnitetään mekin katseemme Herraamme, joka voi meitä auttaa. Hän on luvannut olla meidän kanssamme elämämme päivissä ja tilanteissa, vaikeissakin sellaisissa, ja voima selviytymiseen kuuluu pakettiin. Ja siihen loppuun haluan Filippiläiskirjeen luku 4 jae 13. Tämä on tämä minun Raamatun oikein lempikohta. Kaiken minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Aamen. Olkaa siunatut. Ja lyhyt rukous tähän. Herra, kiitos siitä, että me saadaan pyytää tässä yhdessä, että Herra, karkotat nuo pelot meidän sisimmästämme. Tiedät meidän itse kullakin. Onko meillä siellä pelkoja, jotka jarruttaa ja hidastaa ja tuhoaa meidän elämäämme? Kiitos Herra, että vapautat Jeesuksen nimessä ja veressä. Tulkoon vapaus ihan meidän jokaisen elämään, niin tässä salissa kuin myöhemmin ystävien kohdalla, jotka katsotte YouTuben kautta. Jeesuksen nimessä ja veressä tulkoon vapaus. Aamen.